Moikka! Mun nimi on Tasty Finland ja tämänpäiväisessä videossa me tutkaillaan lisää pula-ajan ruokaohjeita. Tämänkertaisessa videossa me tehdään Bostonin kakku ja se ei ole ihan mikä tahansa Bostonin kakku, vaan se on tehty 1946 vuoden pula-ajan ruokaohjeita kirjan mukaisesti. Mitä tämä sitten eroaa muista Bostonin kakuista? No, tässä on osa jauhoista jouduttu korvaamaan keitetyllä perunalla ja esimerkiksi kardemummaa ei ole löytynyt. Samoin kananmuna on laitettu sulkeisiin, joten sitäkään ei aina löydy. No, katsotaan sitten, miten tämä resepti oikein etenee. Mennään siis annetun ohjeen mukaan. Elikkäs sekoitetaan kuivat aineet, eli 250 grammaa vehnäjauhoja, 2 teelusikkaa leivinjauhetta, ripaus suolaa ja oman maan mukaan sokeria keskenään. Lisätään tähän vielä 250 grammaa keitettyä ja muussattua perunaa sekä yksi kananmuna. Vaivataan nämä sitten käsin yhdeksi kiinteäksi taikinaksi. On aika taas katsoa hiukan tätä ohjekirjaa. Tässä sanotaan, että taikina kaaviloidaan ja päälle levitetään hilloa tai marmelaadia. Käänsin taikinan hyvin jauhotetulle pöydälle ja kaulitsin siitä noin sentin paksuisen suorakulmia. Levitä päälle vielä haluamasi hillo tai marmelaadi. Minun käyttämäni hillo oli pikkusen liian löysää, joten se tuli rullatessa hieman yli. Rulla siis tämä taikina suorakulmia sitten tällaiseksi taikinakääreiksi. Leikkaa tämä taikinakääre sitten noin 5 cm pituisiksi paloiksi ja asettele ne nätisti vaikka tällaisen foliovuokkaan. Leikkaamiseen kannattaa muuten käyttää terävää veitsää. Leikkujälki on tällöin paljon kauniimpi. Hoitele tämä sitten mahdollisella kananmunalla, jos sinulla jäi sellaista hiukan yli. Paista tätä Boston kakkua sitten 200 asteessa uunissa ainakin 20 minuuttia, tai kunnes päällypinta on kauniin värinen. Värihän tämä ei kauheasti ota, mutta ainakin tunnustellessa se oli kypsää. Uunista tultuaan tämä tuoksukin ihanan pullaiselta ja makealta. Mutta seuraava vaihe sitten olisikin, että siirretään tämä toiselle lautaselle ja aletaan sitten maistamaan. No niin, mutta seuraavaksi päästään sitten tätä Bostonin kakkua maistamaan. Aluksi mä ehdin jo pelätä, että tämä maistuisi liikaa perunalle, mutta itse asiassa ei. Se peruna antaa tähän taikinaan mukavaa kuohkeutta, mutta tämä ei ole myöskään mikään pehmeä taikina. Eli tämä on melko tiivis ja painava sen perunan vuoksi. Mutta niin kuin tässä tuli nähtyä, niin peruna toimii kyllä jauhon korvikkeena, mutta tiettyyn rajaan asti. Maku näissä on siis melko hyvä ja uskon, että sen ajan ihmisille, joilla oli pulaa useista eri raaka-aineista, kuten jauhoista, niin tällainen kahvileipänä voisi toimia tosi hyvin, mutta tietenkin nykyaikana me ajatellaan tätä asiaa hyvin eri tavalla. Tämähän ei siis ole missään nimessä pahaa, ja kyllä mä tänään aion syödä. Kiitos, että jaksoit katsoa tämän videon, ja nähdään kuulkaas taas ensi kerralla.